Tätä videota varten mulla ei ole yhtä vesimukia, vaan mulla on niitä kaksi, koska tänään me tehdään se hikinen squad builderi, tosi hikinen squad builderi, sweaty tiimi, maailman nopein tiimi, miksi sitä haluatko kutsua, ja mä suosittelisinkin myöskin sulle, että säkin haet jotain juotavaa tähän viereen, koska tätä videoa katsoessa voi tulla jano. Tää on nimittäin niin nopea tiimi. Tän koko tiimin pace-keskiarvo on 92, puolustus mukaan lukien, eli semmonen ihan ok nopeita äijiä. Tai ihan FIFA nopein tiimi ole, mutta tää nyt riittää varmaan tähän hätään. Ja mistä koko idea lähti, niin Ike Oparastahan tuli upgrade. Mä tein siitä video, se löytyy muistaakseni nimellä voiko tälle kortille sanoa ei? Muistaakseni sen tyylinen otsikko siinä oli. Niin siinä videossa mä mainitsin, että jos te haluatte, että mä tätä Oparan ympärille tästä Sweaty Squad Builderia, niin mä voisin sen tehdä. Ja siitä asti mä oon tai siis silleen moni halusi sitä, ja moni on kysynyt, että koska mä teen sen. No, tää on just se video. Jos sulla on muitakin tässä ehdotuksia, tässä hauskoja tiimejä, vähän erilaisia, niin sä voit vaan heittää kommentteja tonne alas, ja mä sitten otan sieltä parhaimmat, ja ehkä toteutan ne. Ja jos sä pidät tästä ideasta, jos sulla tulee hiki tätä video katsoessa, droppaa tähän videon tykkäys, ja tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä. Mut sen pidemmittä puheitta, tai kyllä me tuossa puhuttiin jonkin aikaakin, mut kuitenkin, aletaan kokoamaan tätä jengiä, eli forma meillä on tänään ihan standardi 442, vanha kunnon. Ja veskana meillä on täällä Parta Jeesus, a.k.a. Tim Howard, koska tää vaatii MLS-veskaa, niin pakkohan tää legendaarinen maalivahti oli ottaa. Muun muassa 2014 MM-kisossa oli aivan fantastinen, että teki ihan sairaan hyviä torjuntoja ja muutenkin siis hieno mies näin edespäin. Pelannut kauan Evertonissa, sieltä mä sen muistan parhaiten niin kuin maajoukkueen lisäksi. Että MLS:ssä nyt en ihan hirveästi seuraa, missä se nykyään pelailee. Mutta kuitenkin siis tehnyt pitkän uran myöskin Valioliigassa. Ja sit meidän kaksi topparia. Eka varmaan aika selkeä, tai oikeastaan molemmat topparit on aika selkeitä varmaan. Elikkä eka on se Ike Oparan upgrade. Pakkohan tää oli laittaa tähän tiimiin, koska tästä tää idea lähti. Eli 84 pace, medium high, 6'2", 83 physical. Voiko tälle kortille sanoa ei? Sama kysymys mikä aikaisemminkin. Mun mielestä ei voi. En mä aika sano ei. Että peräti 89 sprint speed. Mutta jos nyt verrataan, niin onhan tätä nopeampiakin toppareita, muun muassa tässä tiimissäkin tätä nopeampi toppari, ja muun muassa esimerkiksi Rio Ferdinandin Prime, mikä multa löytyy myöskin, on vaan yhdellä hitaampi kuin tää, ja niin kuin on muuten paljon parempi, ja Ferdinandin se base-versio, se on silloin sama pace kuin tällä Oparalla, mutta silti, edelleenkin, tästä idea lähti, niin totta kai Oparan tässä jengissä, vaikka se onkin tämän tiimin hitain pelaaja, ja ei tässä niinku montaa 84 pace-äijää voi ollakaan, jos haluaa 92 pace-keskiarvon. Ja mä nyt siis Howardia laske, mutta jos Veskal haluaa laskea niinku pacea tavallaan, ei pidä laskea divingia, vaan toi speed, mikä on Howardilla 50. Mutta tää nyt menee tähän linkkeen puolesta. Ja se toinen toppari on Marvel Winnie, totta kai. Vähän nopeampaa topparia, semmonen kevyt. Kevyt 90 pace, mutta ei ole hinnalla pilattu, vaan 800 coinsia makso. Ja Winnie oli mun FIFA 15 pelissä ihan lempitoppareita, bronssinen äijä silloin, ja nopeimmillaan tää on ollut FIFAssa FIFA 12 vissiin 96 pace toppari. Tää on välillä ollut RP, välillä toppari, mut topparina tää on se juttu, koska siis näin nopeita toppareita ei vaan niinku yleensä löydy, niin tää on niin spesiaali, ja jo tää on lyhyt vaan 5'9", mut se pystyy semisti paikkaan sitä kuitenkin tuolla korkealla jumpingilla, ja muutenkin en mä tiedä. Kyllä se topparit lyhyesti tietty vaikuttaa, mutta en mä tiedä, onko se niin iso diili tässä FIFAssa. Se on silleen, vähän jokaisen omat mielipiteensä siitä. Ja jatketaan Amerikan linjalla, mutta MLS loppuu tähän. Eli meillä on RP:nä Valioliigassa nykyään pelaileva, on pelannut kyllä MLS:ssäkin, DeAndre Yedlin Newcastlen paidassa tällä hetkellä pelailee. On muistaakseni muun muassa Spursissa pelannut 93 pace, että on niinku kyllä valioliikajengeihin kova vaihtoehto, niinku valioliika hopeetiimeihin tai muutenkin. Valioliika hopeetiimeihin tää on hyvä vaihtoehto, mut ei mitenkään must have, koska mä vaan nopeasti näytän, niin valioliikastahan löytyy se Fosu Mensa, joo. Sehän mulla oli tossa yhdessä squad builderskin tässä ihan tällä viikolla vai edellisellä, niin tää ei on kans tosi kova sälli, mut Yedlin on nopea totta kai. Mut joo, sitten LB, mennään Laliikaan, Barcelonaan, piti pari parsanäijääkin sisällyttää. Elikkä Jordi Alba löytyy täältä, ihan se perus 85. Tästä on upgrade ja tästä on informia. Mut se upgrade, ehkä mä sen homman jossain vaiheessa klubiin, mut se on kuitenkin sama pace kuin tällä. Ja tää on mulla untradable pelaajana, täällä on tullut pelattua, niin en mä vielä niinku tärkeäksi upgradea tätä siihen 87, koska niinku ei niillä ole hirveästi statsieroja. Ja totta kai Alba on tosi nopea ja siinä on myöskin
tällä hetkellä Watfordissa lainalla olevaan Deulofeun superlinkki, mikä totta kai kelpaa tähän tiimeen. Gerard Deulofeu, 9-3 pace. Ei muuten ollut halpa tää parsakortti, että jo 82 muutenkin nousi vähän hinnoissaan, mutta siis tää maksoi 4,3 tonnia. Ei nyt mikään älyttömän kallis, mutta siis kuitenkin niinku... Ja siis jota Hunterilla, mutta tää oli niinku halvin Deulofeu. Niinku ne kaikki oli 4,3K parsaversiot, et niinku mä nyt ostin Hunterilla kun kerran niinku lisää pacea. En mä sillä sano ei missään nimessä, että tää on kyllä niinku sairaan kova 9-3 pace kavereitten superlinkki. Ja siihen loppukin La Liga, että loppu on sitten Valioliigaa. Elikkä oikeeta laitaa painaa Spursin hankinta Lukas Kyllä. 9-3 pace prassi, Valioliigan nopein oikea laituri tässä pelissä taitaa olla se player of the month. Second player of the month Salah, minkä mä tuun kyllä hommaamaan. Silloin, onko sille 9-8 vai mikä sen pace on? Se on suhtan erittäin hyvä, mutta toisaalta meillä on se eka player of the month Salah, ja se on tässä jengissä totta kai, että se toimii myöskin silleen päin. Mutta siis se second player of the month Salah, se on jo niinku supernopea, tot Salah, 99 pace guaranteed. Mut joo, siihen nyt on hetki aikaa vielä, mut Lukas kuitenkin 9-3 paceillään, on Deulofeun kanssa tasoissa, ei mitenkään hassumpi. CM:nä sitten me mennään hikisyyden johonkin huipentumaan. Raheem Sterlingin PTG-kortti. Eihän tää mikä ideaali CM tuolla niinku fysikaalilla ja defendingillä ja näillä ole, mut 95 pace tähän tiimiin kuin luotu. Ja varmaan moni muistaa, mä päkkäsin tän siis PTG-promon aikaan, mistä mä kyllä tykkäsin. PTG-promo oli mulle erittäin suotuisa, että mulla jäi siitä promosta klubiin näitten seuraavien kuuden vissiin pelaan PTG-kortit. Thiago Vela, mikä oli turnauspalkintona, Raheem Sterling, toi Willian, Firmino ja Alexandro. Tosi kova promo oli mun mielestä. Mä tiedän, moni myöskin teistä päkkäs kaikennäköistä hyvää settiä silloin. Sit ensimmäinen Liverpoolin pelaaja, Oxlade-Chamberlain, sen Inform-kortti. Tää on tosi hyvä linkkaa Salahiin, plus niinku... Tää Inform julkaistiin CM-paikalla, 90 pace. Miten tolle voi sanoa ei? No mä en sano ei, edelleenkä. En mä niinku nopeille pelaajille lähtökohtaisesti sano ei muutenkaan. Ja niinku mä paljastinkin, niin täällä on Salah sitten, salamipatukka. Ja kärkeen mä olisin voinut ostaa Aubameyangin, mutta mä teen tästä tiimistä muutenkin vähän verotappio, kun mä muun muassa myyn tän Oxlade ja pari muutakin kaveria. Ja mulla on niin paljon tän promon aikaa muutakin tehtävää coinseilla, niin tänään me ostettu Aubaa. Se olisi nostanut tän pace keskiarvo tän tiimin kuitenkaan, vaikka on siitä ollut nopeampikin. Mutta meillä on viime vuoden kuningas Ahmed Musa, joka nyt palasi Venäjälle. Ja Musa on tässäkin FIFAs totta kai silti nopea, 9-3 pace, ei ihan Auban levelillä. Kyllä mä sen Arsenal-Auban tuun hommaamme vielä jossain vaiheessa klubiin, mutta vielä ei ole sen aika. Mut siis Musa hoitaa kyllä. Kova muusikko ja näin. Et joo, tässä on meidän tiimi. Jos Veska ei lasketa, niin hitannut tietenkin Opar 84 paceillään. Sen jälkeen on Winnie, itse toppari 90 paceillään. Samoin Oxlade, sit on 9-3 pace on kaikkein suosituet sieltä niinku Deulofeulta, Albalta, Lukasilta, Jedinilta ja Musalta. Kaikilta löytyy 9-3 pace, Raheem 9-5 ja Salah Kinginä 9-6 paceillään. Ja Aubaa sit kanssa 9-6, jos se tässä tiimissä olisi. Ehkä mä päivitän tätä tiimiä jossain vaiheessa. Jos te haluatte niin kun joskus tulevaisuudessa nähdä niin kun päivitetyn Sweaty Squad Builderin, kertokaa kommenteissa ja ränkätkää tää tiimi 1-10, kuinka niin kun hyvä tiimi tää on. Mun mielestä ainakin aika läppä tiimi. En tiedä, miten toimii itse pelissä. Ja just sen takia me mennäänkin pelaamaan yksi peli ykkös divarissa. Ja sit vielä manageria. Otetaan vaikka Valioliiga-manageria tosta noin, kun toi Raheem on kuitenkin niinku käminä, niin se saa nyt kymppikemistä. Deulofeu on 9:llä, näemällä se on 9:llä, mutta no, ihan se ja sama. Tai no, se täysin sama on, mutta kuitenkin. Ja klassikko, pronssipenkki totta. Otetaan sinne Spurs ja Cityn pronssisia pelaajia ja näin edespäin. Seuraavaksi sitten meikäläinen lähtee tekemään vastustajaa, ja se päivän vastustaja varmaan hitaampi kuin meikäläinen, niin tulee tässä. Ja tän näköistä tiimiä tulee full Bundesligaan. No ei toika mikään hidas, on vanha kunnon pacehirmu Roppen. Toki ei enää niin nopea kuin mitä kultavuosinaan oli, mutta Werner sen sijaan se on nopea. On Roisia, Sylee, Goretzkaa, Hamesia, Vidalia, Kimmihiä. No siitä mä tuun kyllä juoksemaan yli ihan puhtaasti. Bürki, Sokratis ja Alaba. Ihan jees, 185 rated squadi kuitenkin, ei tos niinku mitään vikaa oo. Kiva jotenkin niinku, mä jotenkin tykkään kun tulee Bundesliga-tiimejä vastaan. Ei sillä, että ne olisi mitenkään erityisen helppoja tai mitään, mutta se on vaan niinku, tietenkö kivaa vaihtelua. Kun mä oon niinku niin tottunut niihin Valioliiga-tiimeihin, niin Bundesia vastaan on kiva pelata. Muutenkin mä tykkäisin, jos jengi koittaisi ehkä vähän enemmän siellä lähtökohtaisesti niinku eri tiimejä. Niinku,
No ehkä seasonsissa vähän useimmin tulee erilaista settiä, mutta kyllä sielläkin niin kuin valioliiga on se juttu. Mutta tota noin, niin varsinkin Foot Champsissa ne on ne samat metapelaajat aina. Että tota noin, niin mä olisin niin kuin, no mä en nyt ole Foot Championsia vähän aikaa pelannutkaan, mutta kyllä mä silti tiedän suunnilleen, mistä mä puhun. Että on mulla kuitenkin niin kuin jotain 200-300 peliä Foot Champsia tänä vuonnakin pelattuna, niin kyllä mä nyt vähän silleen tiedän, millaisia tiimeisiä tulee vastaan. Okei, hienoa lagia sitten heti. Mutta siis kelatkaa, jos sä pelat vaikka Foot Championsia ja sun tulisi niinku tällainen tiimi vastaan, kyllähän siihen niinku vähän yllättyis. Ja olisi tavallaan iloinenkin niinku. Ensinnäkin, tää nyt ei kovinkaan niinku vaikeita tiimiltä näytä niinku, jos on se super metatiimi, niin ei tämä mikään paras tiimi niinku sitä vastaan on pelatessa niinku Raheem Sterling CM:nä. Mut sit B, niinku ois kans kivaa variaatiota. No niin, nyt Teulofeus purtaa. Siinä on keskellä paljon tilaa. Vitsi, tää lagi on kyllä niinku, mä niinku rakastan tällaista pikku lagia, siis mikä olisi sen kivempaa kuin lagissa pelaaminen, siis se on niinku, se on nautinto, se on se juttu. Juttu, joka on tänä vuonnakin ollut aika tuttu. Toisaalta tää ajankohta, milloin mä pelaan tätä niinku lauantaina 18.55. Jos mietit, se on just semmonen aika, milloin niinku paljon porukkaa on servuilla ja siellä on promo, ei mikään PTG-promo enää, kun tää Ultimate Teamin synttärit, niin niinku se voi vaikuttaa. Ja seasonsissa, niin jos jommalla kummalla lakaa, se on niin molemmilla lakaa, se on eri kuin champsissa. Tässä kuitenkin Ahmed Musa tarjoilee omia muusikon taitoja. Numero 11, Musa vie meikäläisen johtoon. Kyllä kiitos. Alle 20 minuuttia siinä menee, kun nämä nopeat äijät tekee sen ensimmäisen maali. Toivottavasti ei kuitenkaan ihan viimeinen maali. Että mulla viime aikoina seasons-pelit on mennyt aika surkeasti, mutta jos tästä otettaisiin se voitto, se on silti niin merkitystä, että siellä on St. Patrick's Day, ne weekly objectives, tai niinku saa saten niinku Irlanti-pelaajan, mitä taas voi käyttää ruuniin, Turen Schweiniin tai tohon, kukas se yksi oli, se oli toi Van Persie, niin niihin, niin yksi ehdoista oli vissi, että niinku X-määrä pitää voittaa Seasons-pelejä. Mä itse asiassa pelasin eilen, otin pari Seasons-voittoa putkeen silleen kuvaamatta. En ole vähän aikaa muuten Seasonsia pelannut silleen niinku kuvaamatta, ja mä yleensä saan sen mun niinku FIFA-annoksen niinku ihan tarpeeksi silleen niinku kuvatessakin. Tai siis mä treidaan paljon kuvauksen ulkopuolella, ja tällaisia juttuja teen totta kai, mutta niinku itse pelaa FIFAa, niin en hirveästi kuvauksen ulkopuolella. Teilen pelasin kyllä pari online single-matchiakin, että niinku sain noita kans pari täskiä täyteen, että saan joko ruuniin tai tureen aika lailla varmasti hommattua. Otin kanssa eilen pari Seasons-voittoa, ja senkin takia osittain, että mun rekordi online Seasonsissa oli niinku tältä kaudelta ennen niitä kahta peliä, niin yksi voitto ja neljä häviöä. Että en mä niinku halua ykkösestä tippua, se on ihan katastrofaalinen, että mulla ei ole niinku mennyt, niin kuin mä puhuin just viime videossa, niin littivideossa, että ei mulla mennyt niinku näin huonosti online Seasons niinku tyyliin tänä vuonna koskaan. Mut nyt jos otettaisiin tästä vielä voitto, niin se olisi 4-0-4, mikä olisi taas huomattavasti parempi kuin se 1-0-4. Että kyllä mä niinku silloin, jos en mä niinku kuvaa pelejä, niin voitan yleisesti, mutta nämä live-sotuspelit viime aikoina on mennyt aika surkeasti. Niin tänään olisi kiva niinku ihan vaihtelun vuoksikin ottaa voitto. Let's go Raheem! Nousee, juoksee, siitä niin, aukeeko baanaa? Ei, Raheem on just sellainen, että niinku se on totta kai tosi nopea loistava driplaama, mutta ei kovinkaan vahva, että jos joku saa vaan kontaktia, siellä aika helposti kyllä menettää pallon. Mutta tästä tehdään maali. Raheem, siitä, finesse, let's go! Kyllä tää ajavan CM-näkin toimii, ainakin niinku tästä ihmisessä ajaa asiansa, että se juoksee nopeasti ja ihan hyvä veron omaa myöskin, niin homma hoituu. Ja tilanne on jo 2-0. Ihan hyvä ainakin tähän mennessä mennyt, että ollaan hallittu peliä, tehty pari maalia, et ei niinku valittamista sen puoleen. Oe, Musa dominoi! Ehkä oli vaan oikea ratkaisu pistää Ahmed Musa kärkeen, koska 2 maalia ekaan puoli aikaan. Siis kyllä Fifassa vaan niinku pace on iso juttu. Ei se mitenkään uutena juttuna tuu, mutta niinku se on vaan fakta. Et kyllä niinku pelaajissa kannattaa sitä pacea vaan katsoa. Enkä mä tarkoita, etteikö niinku hitaat pelaajat vois toimia, mutta kyllä paceista on apua, niinku näette. Niinku peli vaan toimii, kun on nopeita äijä kentällä. Ei oo totta. Musa. Suoraan kickoffista äijä vaan spurttaa ja se on siellä. Hattutemppu Musa. 46 minuuttia hattutemppu. Ei oo ollenkaan hassumpi suoritus. Okei, toi saa yhden maalin tehtyä myöskin. Werner iskee, ei siinä vielä. Vasta jos toi tekee vielä pari maalia lisää.
sit painetaan sitä paniikkinappulaa ja tota noin, niin aletaan sählätä, mutta nyt vielä ihan iisisti. Ei se yksi maailma maailmaa kaada. Sen on ainakin huomannut näillä nopeilla pelatessa, että niinku tosi usein tossa keskikentällä on niinku tila, mihin mä voin vaan niinku juosta, koska nää on niin nopeita, että mä niinku luotan, että ne kans niinku pääsee siihen silleen, että niinku niitä ei saada vaan kiinni niinku tästä vaikka. Kattokaa mikä tila mulla. Mä tiedän, että mä pystyn tosta juoksemaan rahimilla. Okei, jos se saa, joo, se sai kontaktin. Joo, siinä oli vähän liikaa ehkä. Vähän tuli liiankin ahneeksi tossa, mutta siis tollasia niinku jänniä tiloja löytyy niinku joka puolelta. Kun koko tiimi on nopea, niin voi niinku luottaa, että kuka tahansa onka pallossa, niin se voi vaan juosta. Jos se minä on niinku Inform Oxlade Chamberlain ja Raheem Sterling, siinä on omat haittansa totta kai niinku vaikka 1v1-sissä, mutta siitä on myöskin tosi paljon apua hyökätessä. Nyt Raheem, juokse poika juokse, totta kai sä juokset. Se, ai vitsit, se syöttö oli ihan onneton. Mä olisin hakenut olisiko halunnut Lukas tuolla takatolpalla, mutta se syöttö oli niin huono. Rahimillahan on aika huono vasen jalka, että se johtui ehkä osittain siitä, että minkä takia toi syöttö oli niin heikko kuin mitä se nyt olikaan. Okei, nyt tää on taas tää lagi palannut viimeiseen 10 minuuttiin. No ei siinä, eiköhän me tää klarata, jos vaan ei niin kun heitä pihalle kokonaan servuilta. Nyt Oxlade, ihan äijä on piipussa. Mitä tehdä? Ei tässä oikein pysty oikein reagoimaan mitenkään, kun lagaa. Joo, se hyökkäys kusi ihan täysin. Voin laittaa sen lagin piikkiin, mutta ihan sama. Kuitenkin sen verran vähän aikaa, että emme tässä oikein niinku melkeinpä niinku ehdi päästä 3 maalia, tai niinku jos ehdi, niin saa olla niinku aika kova suoritus, että niinku mä jopa pystyisin siihen, että niinku väkisinkin pystyisin pitämään niinku palloa vaikka sen ajan. No se olisi vähän niinku ajanpeluuta, mutta kuitenkin. Sieltä Sokratis ampuu katsomoon. Aika nätti yritys, mutta ei kuitenkaan ihan päästä tollasella yllättämään Tim Howardia. Tai no miten voi oikein yllättää, jos ei niinku ei mene maalia kohti, en mä tiedä. Ja vielä kerran vissiin päästään hyökkäämään. Ei päästäkään. Okei, no käy se mulle. 4-1 voitto nimittäin otetaan kotiin tästä. Kyllä, kiitos. Ahmed Musali päivän kingi, siitä emme tingin nimittäin. Hattu temppu sankari totta kai. Ja sitten yhden maalin teki Raheem Sterling ihan nätillä finessellään. Ja syöttäjänä Salah kertaa 4. Et Salah jäi tänään ilman maaleja, mutta ei todellakaan ilman tehoja. Et ihan kovin. Kovin kyllä 4 maalisyöttöäkin, joo. Tässä näette vähän statseja vielä. Elikkä mä kaikki verrat, mitkä meni mulla maalia kohti, niin meni myöskin maaliin. Eli ilmeisesti pelaajien nopeus tuo myöskin kliinisyyttä. Onko tää todistettu teoria? Ei välttämättä. Pitää testata lisääkin vielä. Mutta tosissaan 4-0-4, se ei vieläkään mitenkään ideaali. Mutta se oli aiemmin 1-0-4, jos siihen nähden niinku kuitenkin parannusta, että nyt tätä asiaa ainakin niinku onnistutaan säilymään ykköstivarissa, ja taas ensi kaudella lähdetään tavoittelemaan titteliä uudestaan. Mut joo, ihan mielenkiintoista oli kyllä tällä pelata, ja niin tästä ehkä tulee uutta video niinku jotain niinku Sweaty Squad Builder versio 2, josta on nähdä sellaista, jos sä pidit tästä videosta, tykkää ihmeessä ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnosta. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksesta alhaalta, se ois moro!